No niin, hei Lauri taas. No terve. Mitäs meillä tällä kertaa on? No mitäs meillä on? Meillä on asiaa aidosta ohjauksesta verkko-opinnoissa. Mä oon tosiaan Övermarkki Kirsi ja toimin yritystoiminnan kouluttajana täällä Suomen yrittäjäopistolla ja koulutan pääasiassa verkossa. Jees, ja Lauri Kivelä, kehittämispäällikkö. En kouluta, mutta kehitään. Näin. Katsotaan. Lähdetäänpäs liikkeelle, mitä se tosiaan tarkoittaa meillä tämä aito ohjaus verkko-opinnoissa. Mitäs Lauri sanot tähän? Eli meillä opinnot lähtee sieltä hoksauksesta, jonka suorittaa jo vastuuohjaaja. Eli meillä jokaisella opiskelijalla on ihan opintojen alusta aivan loppuun asti vastuuohjaaja, jonka kanssa tehdään kaikki suunnitelmat tutkintoon ja koulutukseen liittyen ja näin poispäin. Hän tarjoaa ohjausta säännöllisin väliajoin läpi koko opintojen. Ja jos on sitten sellainen tilanne, että sille ohjaukselle tulee akuutimpaa tarvetta, niin sitten sitä aikaa voi häneltä varata tai olla muuten yhteydessä. Eli vastuuohjaajalla on sellainen lähtökohtainen rooli, että hän pitää huolta siitä, että ne opinnot pysyy kasassa ja etenee ja opiskelija ei jää niin kuin missään vaiheessa opintojaksojen välissäkään niin mitenkään yksin. Joo, ja me kannustetaan aina opiskelijoita siihen, että ihan joka asiasta voi olla vastuuohjaaja yhteydessä ja ottaa yhteyttä, että mielellään autetaan joka asiassa eteenpäin näissä opinnoissa. Ja sitten tämän lisäksi niin jokaisella verkkokurssilla on kurssista vastaava kouluttaja, eli se henkilö, joka sitten opastaa ja tukee sen kurssin suorittamiseen tai sen kurssin aiheisiin liittyvien asioiden kanssa. Eli toimii hyvinkin eri tasolla kuin tuo vastuuohjaaja, mutta tukee siellä pienemmissä palasissa niitä opintoja ja täydentää täten aidon ohjauksen konseptia. Ja lisäksi jokaisella verkkokurssilla on vielä toi mahdollisimman erinomaiset ohjeistukset laadittu ja kehitetty aikaisemmin saadun opiskelijapalautteen mukaisesti osanaan täydentämässä sitä aidon ohjauksen tukea, eli vaikka ei olisikaan kouluttaja saatavilla juuri sillä hetkellä, niin siellä on se ohjeistus olemassa ja myöskin niin kuin mahdollistamassa sen, että ihan yksinkertaisimpia asioita ei tarvitse lähteä kouluttajalta asti kysymään, vaan niihin löytyy ohjeistus sieltä kurssilta. Kyllä, eli vähän tämmöinen kolmiportainen tuki aitoon ohjaukseen meidän opiskelijoille, että löytyy kyllä ohjaajaa ja niin tarvittaessa apua aina opintojen etenemistä varten. Näinhän se menee. Ja siellä seuraavalla sivulla meillä olikin sitten vähän käytännön esimerkkejä ja palautetta. Niin. Joo, ja oikeastaan vähän, että todistellaan sitä, että meillä oikeasti on aitoa ohjausta. Tämä voisi kuvastaa sitä, että me oikein niin kuin, tavallaan, että voidaan niin kuin kertoa, että ihan oikeasti sitä meillä on, että me tosiaan vastaillaan opiskelijoiden kysymyksiin mahdollisimman pian ja annetaan palautetta ja meidän asiakaspalautteet on tosi hyvällä tasolla. Ja oikeastaan poimittiin tuohon palautteesta muutamia kohtia, että tämä varmasti niin kuin kuvastaa sitä aitoa ohjausta, että tuolla on ihan, että sain tehdä verkkokursseja omaan aikataulun mukaan, vaikka keskellä yötä ja helppo opiskelumuoto, kun onnistui kaikki kätevästi omaan tahtiin verkko-opintoina. Ja henkilökohtainen opastus, aivan loistavaa, hyvää joustavuus ja henkilökohtainen opastus. Ja pidin siitä, että verkko-opinnot voi suorittaa omaan tahtiin. Että tällaista palautetta me saadaan tästä meidän verkko-opinnoista ja aidosta ohjauksesta verkko-opinnoissa. Ja ehkä oleellisin konkreettinen esimerkki tässä on toi sinisten laatikoiden alimmaisessa oleva
yhden tiimin henkilökunnan palvelualttiuden arvosana, mikä kuvastaa niin kuin pääasiassa juuri tätä ohjaustoimintaa, niin on noinkin lähellä täyttä vitosta. Eli on tätä saatu aika hyvälle mallille kehitettyä, ei tokikaan aivan vielä täydellinen, mutta hyvältä näyttää. Näin on. Kiitos. Kiitoksia.